Ensimmäinen kierros takanapäin, lajipäällikkö Matti Pulli. Siinä oli myöskin jo paljon hyvää nähtävissä. No, olihan siinä nyt muutama hyvä hyppy, mutta paljon oli huonoakin nähtävissä, että valitettavasti. Niin ehkä tätä nyt värittää se, että siinä on ainakin näiden Falunin valettavien kohdalla niin tämmöinen selvät psyykkiset paineet tässä hyppäämisessä näkyy ihan selvästi. Mäkin valmennusjohto on aika voimakkaasti viime aikoina arvostellut suomalaista valmennusta ja valmentautumista ennen kaikkea. Onko tällä hetkellä tilanne se, että suomalainen mäkimies harjoittelee liian vähän? No kyllä melkein tällä tavalla voisi sanoa, ainakin alkukaudesta tilanne oli semmoinen, että kyllä valmennus olisi pitänyt olla huomattavasti tehokkaampaa, eli hyppymääriä olisi pitänyt mielestäni olla suurempia ja vasta nyt niin kuin tämän kauden alettu oli näiden lumien tultua uudelleen, niin se on niin kuin selvinnyt jollekin hyppäille, että hyppäämään ei opi kyllä muuta kuin hyppäämällä ja se on edelleenkin se tie, millä tuloksia tehdään. Kuinka paljon meillä Suomessa olosuhteet vielä vaikeuttavat todella tehokasta harjoittelua? No kyllä ne tänä vuonna on hyvin paljon vaikeuttaneet sikäli, että alkukaudesta tuli kyllä aikaiseen lunta, mutta sitten se suli pois ja sitten oli erittäin pitkään juuri tämmöiseen strategisen aikaan niin ihan lumetonta ja sitten mikä kaikkein ehkä rassaavinta oli se, että oli niin tuulisia ilmoja, että mäkiin ei päässyt mitenkään, joka on hyvin voimakkaasti sotkenut tätä valmentautumista. Ja mitä Matti Pulli tässä vielä noin 3 viikon aikana voidaan tehdä, jotta se todellinen hyppyvire olisi Falunissa kohdallaan? No meidän pitää ehdottomasti päästä johonkin tämmöiseen suurmäkeen hyppäämään lumella, missä vauhti on riittävä ja Lahden suurmäki pitäisi saada kuntoon. Ja nyt tulevalla viikolla niin tämä valittava porukka kyllä suuntaa Lahteen ja pyrkii hyppäämään siellä sitten tämmöisen viimeistelyn niin tehokkaasti kuin mahdollista. Kilpailu numerolla 52 hyppää Ville Kantee Joutsenon Kullervosta. Ville oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 26. Ja silloin hänen hyppynsä kantoi 75,5 metriä. Ja Villekin on selvästi enemmän perinteisen hyppytyylin edustaja. Siinä ei haettu eikä tavoiteltu V:tä oikeastaan ollenkaan. Pitää paikkansa, Ville on nuori hyppäjä. Hän hyppää tyylikkästi muuten. Tuo V on tuommoinen hyvin kapea. Hieman tuolta suksen kärjet osoittavat ulospäin V-mäiseen tyyliin, mutta paljon vielä leveämmän ja saisivat tuossa hypyn aikana leviitä. 70,5 metriä. Ja sitten tulee jälleen hyppäjä, joka saattaa onnistuessaan hypätä reilustikin yli 80 metriä. Tami Kiurulahden hiihtoseurasta nuoria lahtelaishyppäjiä, Ari Saukon valmennettava. Hypyn alkuvaiheessa näytti vähän siltä, että kaikki ei ole ihan kohdalla. Kyllä siinä tuo alku, niin kuin tässä hidastuksessa varmasti nähdäänkin, niin sukset hieman leviävät tuossa ja hän haroo käsillään ilmaa, mutta saa sitten hypyn kulkemaan tuota loppua kohden paremmin ja pituus 83 metriä, selvästi parempi suoritus kuin ensimmäisellä kierroksella ja osoittaa kyllä sen, että Tamilla on kykyjä tuohon hyppäämiseen. 15.5-16 arvostelutuomareiden pisteet, Tami Kiuru kärkeen yhteispisteen 180,1. Seuraava kaveri Jani Klingo seuraavana hyppyvuorossa. Jani hyppäsi ensimmäisellään 79 metriä ja nyt tällä kertaa alle 80 metrin. 77,5 metriä. Eikä näyttänyt Jani oikein itsekään tyytyväisenä. Hieman myöhästyy hyppyrin nokalta ja ilmalento on vähän tuommoinen epätasapainoinen, toinen jalka on ylempi. Risto on sellainen hyppäjä, joka kyllä onnistuessaan saattaa tehdä ihan mitä tahansa. Ensimmäiseltä kierrokselta siis 80 metriä on pohjalla ja nyt sellainen 84-85 vähintään pitäisi tulla, jotta Risto siirtyisi kilpailun kärkiin. Ja nyt on Riston hypyssä jo vähän sellaista, mitä nähtiin koekierroksella. Kyllä vieläkin tuo alkulento.
tässä hidastuksessa se näkyy hyvin selvästi. Alkulennossa suksi ei tule mukaan, eli se lähtee ehkä hieman takapainoisesta asennosta, mutta loppua kohden Risto saa sitten hypyn taas kulkemaan ja tekee siihen nätin alastulon päätteeksi. Tässä etukulmasta näkyy tuo suksien tuossa vaiheessa vasta tulevat alle kantoasentoon ja ihan huippumetrit sen myötä myöskin menevät. Arvostelun Puijon hiihtoseura, 83,5 metriä. Ja Mika oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 11, joten pikkuhiljaa alkaa normaalimäen Suomen mestaruuskilpailujen ratkaisuvaiheet olla käsillä. Ja myöskin Mika 80 metrin tietämiin. Ensimmäisellä kierroksella 83,5 metriä, nyt 81 metriä. Ja se tietänee sitä, että Puijonkin mies hivenen asemiaan menettää. Saapunki Äyri Jussilainen siinä. Tämänhetkinen kolmen kärki, jos tiivistyy. AP hyppäsi ensimmäisellä kierroksella 86 metriä. Mies nousi jo vuonna 1987 maailman mäkihyppy ihmisten tietoisuuteen. On hakenut tyyliään. Miten nyt? Ja perinteisellä menee ja menee pitkälle. Kyllä AP Nikkola on kunnossa ja tämä tietää varmasti sitä, että mies kuittaa itselleen myös Falunin MM-lipun. 95 metriä toisen kierroksen hyppy. Erinomainen ponnistus, se on AP:llä viime päivinä alkanut löytymään ja tuossa V-asennossakin koko ajan lievää parannusta on ollut nähtävissä. Noin pitkään hyppyyn hän ei uskalla oikein kunnolla tuota alastuloa tehdä, se on ymmärrettävää, mutta tosi hyvä suoritus häneltä ja sitä on mukava katsoa tästä etukulmastakin. Ja arvostelutuomarit sen huomioivat, 18-18 puoleen pisteet, AP Nikkola 228,1 ja kilpailun ylivoimaisessa johdossa. Jani Soininen. Ja nyt on sitten tultava samanlaisia vastauksia, eli yli 90 metrin pitäisi ruveta potkimaan, jotta kärkipaikka olisi hallussa. Hyvin Janikin tulee, mutta ei likimainkaan samanlaisille mitoille kuin Ari-Pekka Nikkola. 87 metriä, joka tapauksessa Jyväskylän mies tekee tasaista hyvää työtä. Aivan samaan tapaan kuin ensimmäisellä kierroksella ponnistus tuolta ylävartalon kautta, eli ylävartalo lähtee ensimmäisenä liikkeelle ja se vie niin kuin parhaimman terän tästä hypystä pois. Pisteitä 210 ja kakkoseksi kärki Nikkola, Soininen, Sarparanta, Mantila, Koponen. Siinä viisi parasta toistaiseksi ja miehet luonnollisesti odottavat, mitä tuleman pitää. Laulutekijä sanoisi vain neljä on joukosta poissa, heistä ensimmäisenä Olli Happonen. Ja hyvin painaa myöskin nuori jyväskyläläinen. Ensimmäisellä kierroksella 86,5 metriä. Ja nyt hypylle mittaa 88,5 metriä. Ollilla on hyvä ponnistustekniikka. Hän on näitä nuoria uusia MM-valmennettavia hyppäjiä, jotka ovat oppineet myöskin tämän V:n kohtuullisesti. Tosin tuossakin Ollin hypyssä vielä nuo sukset saisivat olla leveämmällä, mutta hän tekee kauniin lopun tuohon. Olli menee kilpailun kakkoseksi, 217 hänen pisteensä. Nyt saattaa olla kilpailun ratkaisu jopa käsillä tietyllä tavalla. Janne Ahonen, Lahden hiihtoseura, 90 metriä ensimmäisellä kierroksella ja nyt 95 metriä riittäisi varmasti kärkeen. Leveä V-asento, rohkea etunoja ja Janne menee. Ja menee myöskin pitkälle tällä toisella hyppykierroksella. 90 metriä. Hyvä ja hieno hyppy. Kyllä. Janne. Ponnistus on, niin kuin aikaisemmin todettiin, tekniikaltaan erinomainen ja suunta on aivan oikea. Hän menee heti tuohon lentoasentoon ja tekee kauniin hypyn. Etukulmasta katsottuna näkyy hyvin tuo suksien V-asento, joka on minun mielestä aika lailla sopiva. Hän pääsee siihen mukaan tuohon hyppyyn alusta lähtien ja menee kilpailussa kakkoseksi. 227,5, ainoastaan 0,6 pistettä AP Nikkolalle jääneenä. Ja sitten kaksi on jäljellä. Tuomo Kykkänen, Jyväskylän hiihtoseura. Ensimmäisellä kierroksella komeat 92 metriä. Ja kyllä menee Tuomo Kykkänenkin pitkälle. Hienosti ovat nämä kilpailijat koonneet itsensä. Tällä kertaa 90 metriä ja nyt pinnoja lasketaan kyllä tarkasti kärjessä. Kyllä. Tekniikka on hyvä Tuomollakin tuossa. Niin kuin huomasitte varmaan hidastuksista, ylävartalo säilyy hyvin tuon vauhdin suuntaisena ja hän tekee kauniin alastulon myöskin tuohon hypyn loppuun. Sukset ehkä hieman saisivat olla leveämmässä V-asennossa.
Ja Tuomo Kykkänen menee kilpailun kärkeen. 230,2 pistettä ja normaalimäen Suomen mestaruus ratkeaa aivan hetken kuluttua, kun AP Nikkola odottaa, mitä tekee Ounasvaaran Raimo Ylipulli. 93,5 metriä samanlainen hyppy riittäisi varmasti tämän vuoden Suomen mestaruuteen, joka olisi pieni yllätys. Ja menee pitkälle! Tuo Raimo Ylipulli menee pitkälle. Hän on itsekin erittäin tyytyväinen omaan suoritukseensa. 91 metriä Ramin hypylle mittaa. Kyllä Rami on nyt varmastikin voi olla tyytyväinen suorituksiin. Kaksi hyvää kilpailuhyppyä, tasasta suoritusta. Tuo loppu tuossa jää kesken alastuloa, ei tuu tuo telemarkkalastuloa loppuun. Mutta se mikä tässä Raimon hypyssä on positiivista on tuo meidän asiantuntija. Hän menee ja ottaa Suomen mestaruuden tässä kilpailussa. Kyllä, 234,7 Raimo Ylipullin pisteet. Ja uskoisinpa, että valmennusjohto voi olla tällä hetkellä tyytyväinen. Ylipulli ja Nikkola, miehiä joita on aika paljon tämän kauden aikana potkittu ties minne. Kaksi A-ryhmän miestä ottavat kaksi mitalia. AP ottaa pronssia ja Ylipulli ottaa komeasti kotiareenallaan Suomen mestaruuden. Ja mikäpä olisi sen parempaa. Raimo Ylipullin valmentaja on Kari Ylianttila. Ja tämä oli Raimo Ylipullin ensimmäinen normaalimäen Suomen mestaruus. Kunniataulu on siinä. Suomen mestari Raimo Ylipulli Ounasvaaran hiihtoseura 234,7, hypyt 93,5 metriä ja 91 metriä. Raimo Ylipulli, ensimmäinen normaalimäen Suomen mestaruus, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Harmittaako, että tuli tavallaan vähän liian myöhään ajatellen Falunin maailmanmestaruuskilpailuja? No ei sille, että parempi myöhään kuin milloinkaan. Jokos pikkuhiljaa alkaa olla tyyli sillä tavalla kunnossa, että tästä on hyvä jatkaa eteenpäin harjoittelua? No kyllä nyt. Tuntui sille, että tämä alkaa tämä jyvä löytin tuossa nimenomaan ilmoilun osalta, että ei tarvi enää niin paljon sen kanssa taistella, että pääsee oikeaan asentoon tuolla ilmassa. Kuinka paljon sinä olet V-tyyliä todellisuudessa nyt harjoitellut? No paljon mä sitä harjoitellut. Tänä talvena hyppyjä on varmaan kohta tuhat. Auttoiko kotimäki yhtään Suomen mestaruuskilpailuissa? No kyllä se siinä mielessä, että tästä on hypännyt niin monellisissa olosuhteissa ja tämä on niin tuttu, että tässä niin uskaltaan tehdä semmoisia muutoksia, mitä ei ehkä kaikissa paikassa välttämättä luota tehdä. Toivotko ja uskotko, että kevään maailmankapin kilpailuissa edelleen kunto säilyy samanlaisena? Toivotaan näin ja tietenkin tämä oli vasta tämä SM-kisa, tästä niin lähdetään jatkamaan, toivottavasti se paranee tästä. Päävalmentaja Kari Ylianttila, sinua varmasti ainakin lämmittää se, että paljon ryöpytetty valmennettavat Nikkola ja Ylipulli ottivat tänään kaksi mitalia. No toki se lämmittää. Se osoittaa vaan, että harjoitus tuottaa tulosta, vahinko se harjoitteleminen alkoi liian myöhään. Vaikeutuiko valinta Falunia silmällä pitäen vielä, kun Tuomo Kykkänen nyt kiilasi kakkoseksi? No en minä usko. Kyllä minusta tuntuu, että me löydetään aika helposti siihen 5 tai 6, jotka nyt on tarkoitus sitten valita. Ja mehän löydämme ne nimet nyt, eli Kari Ylianttila kertoo, ketkä ovat ne 5 tai 6 hyppääjä, jotka Faluniin lähtevät. No Kari Ylianttila voi kertoa, ja se on nimenomaan sitten vaan minun esitykseni. Se ei missään nimessä tarkoita sitä, että se on se joukkue. Eli mun mielestä kyllä niin kuin aikaisemmin alkukaudesta jo kaverit Ahonen, Hakala, Nieminen on ne, jotka on niin kuin paikkaansa varmistanut. Ja sitten keskustellaan AP:n kohtalosta mun mielestä paikka on niin kuin aika lähellä. Sitten tulee Soininen, Jussilainen, Kykkänen, että näistä täytyy löytää sitten ne kaksi muuta. Suomalaiset mäkimiehet lähtevät viimeistelemään ensi viikolla kuntoaan Lahteen. Mitä sinä itse henkilökohtaisesti odotat vielä näiltä muutamalta ratkaisevalta viikolta? No tosissaan me aloitetaan keskiviikkona Lahdessa ja pyritään sitten käyttämään tämä aika, mikä on jäljellä lähtöpäivää, eli 18 päivää, niin lähes koko ajan siellä ja nimenomaan hyödyntää tätä Lahden isomäkeä, jossa ei ole päästy vielä oikeastaan tällä kaudella hyppää ollenkaan ja se on niin kuin ollut äärettömän suuri puute meille. Siellä pyritään hiomaan kuntoa viimeistelemään sitten vielä nuo pikkuhienoudet kuntoon. Ja alkukaudesta asetetut tavoitteet Falunin MM-kisoissa edelleen pitävät? Toki pitää. Tässä vaiheessa me ei missään nimessä tingitä tavoitteista.